Tervetuloa Ohkolan kouluun! Jo 4. kertaa Ohkolan ekaluokkalaiset miettivät, mitä haluaisivat kertoa seuraaville ykkösille. Tämä video on tulos. Sirpa, Taija, Pia, Jari, Sari ja Anna-Maija. Koulupäivä alkaa. Tulemme sisään, kun kello soi. Vaatteet omalle paikalle. Sitten mennään omaan luokkaan. Jokaisella on oma pulpetti. Toisten pulpetteihin ei saa katsoa. Koulujuttuja voi tehdä yksin. Parin kanssa. Tai kaikki yhdessä. Joskus kirjoitetaan liitutaululle. Tai jollain tietokoneella. Oppituntien välissä on aina välitunti. Välitunnilla voi vaikka keinua. Kiipeillä. Leikkiä lennuvälineillä. Hyppiä narulla. Heitellä palloa. Jos sattuu, haetaan opettaja. Koulussa ei tapella. Pihalla voi leikkiä monia leikkejä. Ja laskea liukumäessä. Pihalla saa pitää meteliä. Mutta sisällä ei möykätä. Synttäripäivänä voi tuoda karkkia. Viittaamalla saa apua. Ruoka-aika! Ensin pestään kädet. Ruokalaan kävellään rauhallisesti. Ota astiat. Ota maitoa tai piimää. Salaatti on hyvää. Aikuiset auttavat ruoan ottamisessa. Voit valita istumapaikan. Näkkileipää on aina tai sämpylöitä. Ruokapöydässä voi jutella rauhallisesti. Vie astiat telineeseen. Ota yksi xylitolpastille. Kiitä keittejä Kirsiä. Rauhallisesti takaisin luokkaan. Riidat sovitaan heti. Patiolla voi pomppia. Jalkapalloa voi pelata. Hippaa voi leikkiä. Annetaan puiden olla rauhassa. Aika lähteä kotiin. Voit mennä kotiin taksilla tai kävellen tai polkupyörällä tai sinut voidaan hakea autolla.
Kuvaus 5. luokka. Ideassa näytteleminen 1. luokka. Tervetuloa!